tuossa katsotaan pyydössä. Auroris 301 aamulla, yksi illalla. Esimeprazol 1 tabletti. Onko sanollisesti vai ei? Tätä ei ole nyt ollut käytössä. Eli Melatonin. On. Moksalolle. Se on silloin tällöin. Tarvittaessa. Joo. Gabrion. Se on ok. Montako tabletti päivässä? Se on se 6. 2, 2 ja 2? Joo. Emgesa, magnesium. Se on eli aamulla puolikas ja illalla puolikas. Panako. On käytössä. Paljonko? No siinä on se 30 päivän välein sitä on joutunut. Mitä? 30 päivän välein, että se on niinku välinä menee tuo 1-3 ja välinä 1. Tarvitaessa siis. Eli se on niinku, no voi olla. Siis onko se sanollisesti ota yksi tabletti? Se on niinku 30 päivän välein on niinku uusimassa. Eli se välillä tulee se 3, riippuu kun urheilee, ja sitten välillä vaan 1. Ja välillä saattaa olla päivän mennä, jos ei ole mitta, niin ei ole ollenkaan. Mutta tää on niinku ihan ok. Joo. Mepanten. No se Mepanten vuode on käytössä. Ventolin. On käytössä. Onko astma? Rasitusasma. Onko astmatilanne nyt stabiili? No se on, että se toimii tuolla määrällä, että en ole niin paljon ottanut. Silloin kun rasitusta tarvii, niin no, tänään otin. Mm-hmm. Arkuuksia? On. Yksi tabletti? Se on niin kuin 2 viikon välein aina se vaihtelen sen tuon keelin kanssa. Eli tulemusteloihin on käytössä. Mutta arkuuksia ei saa käytä säännöllisesti. Siis sanoin, että 2 viikon välein näitä, niin kuin tätä ja tätä. Eli me on niin kuin, se ei ole 2 viikkoa ikinä pitempää käytössä. Välillä on viikko. No, nyt tällä hetkellä on kontulaistuloja, niin on käytössä. Mutta en ole 2 viikkoa vielä auttanut. Mm-hmm. Eli se on kanta ihan niin kuin ok. Parempi ottaa esimerkiksi 60 milligrammia päivittäin kuin arkukseen niin isolla annoksella. No me ollaan yleensä niin kuin 7 päivää saattanut kestää tuo, että se on tarvitsella. Se on ihan, jos tulehdustiloja on, niin silloin on niin kuin käytössä ollut. Mutta ei niin useasti, pitää vaalit vaikka kuukausi. Munuaisten ei kestä niin iso annos. Se ei ole niin kuin koko ajan käytössä. Eikä Gabrionia riitä? Eikä Gabrionia 6 tabletteja ei riitä? Se riittää tällä. Joo, mutta tämä on vain tarvittaessa ja tosi harvoin. Tosi harvoin. Ja se on silloin, kun tulee ostelakku. Ei mulla muuta tulee. Imovan. On käytössä. Panadol. Ei ole käytössä ollut. Opamox. On käytössä. Paljonko? No, sitä pitäisi ottaa se 2 edelleen päivää. Siis 2 tabletteja päivässä? Niin. Aamulla ja illalla? Joo. Siis 1+1? Niin. 1+1 menossa. Mutta se on tuossa, että kesällä muuten nostettiin tähän sitä, mutta sitä kun ei nyt taas näy niitä kirjauksia, kun se lääkäri on luottanut pois, niin se on nyt ollut, minulla on annettu vaan tällaisen nää, mutta se tarve on ollut tämmöinen. Mutta teillä on kesäkuuta psykiatri kirjoitettu tämä Opamox vaihtee Rivatril lääkitys pitkävaikutinen, pitempivaikutinen, Rivatril puolikas tabletti 1×1 aamuin, tai oireisen vaikutuksena 1×2. Se on pitkävaikutinen. Opamox lyhytvaikutinen. Joo, sen takia. Mutta miksi ei aloitettu Rivatril? Siinä on jos aikanaan kokeillut sitä ja siinä on enemmän haittavaikutuksia. Ja sitten siinä on se pitkävaikutteinen. En haluaisi millekään tai pitkävaikutteisia lääkkeitä kerran. Nämä Opamoxit vaikuttaa sen 4-5 tuntia. Ja niin kuin tänäkin aamuna otin,
niin tuota, se riittää tälle käynnille. Eli ne on niin kuin tarvittaessa täsmähoitoa panikin lisäämiseksi. Ja tuo Rivotriili on niin kuin taas pitkävaikutteleja. Mielellään niin kuin sellaisia ottaisi, mitkä niin kuin vaikuttaa. No, Rivotriili on pitkävaikutteinen ja yksi tabletti riittää tai puolikas tabletti riittää. Minkälainen haitavaikutus? No, se on niin kuin, viimeksi oli hermosärky oli tuo, ja sitten tuota, siinä on niin näiden unien kanssa. Ja me vähän kuitenkin kapriolissa ja ottaa hermosärkyä poistavaa. Ja tuo bensupohjainen on mielestäni tämä on niin kuin pahempi lääke toimimaan tuo bensupohjaiseksi lääkkeeksi kuin tuo pahempi. Entä tämä lääke potilaalla voi olla fluoxol ahdistuneessa reissä? No, eikö sä nosta taas maksa-arvoja liikaa? Onko kokeiltu? No en ole ottanut, kun sen takia kun tuli toimiva lääkitys tuo, mikä on tässä tänne. Kyllä sen takia, että tuossa viimeksi silloin, kun se konsultaatio oli niin tuota, se sovittiin silloin 9 kuukautta. Jos ainakin niin pitkään kuin tämä tyyppi selvitys ja muut on niin tässä, että sit jos ahdistusten laitellaan lisää, niin sitten niin lähdetään testailemaan näitä, millä, mitä niin kuin, kyllä me olemme pitäisin toimivan lääkkeen tai toimivan lääkityksen, kun lähtisin kokeilemaan taas niin erilaisia. Me on lukenut, tai me on itse asiassa Rivotrilia kokeillut silloin aikoinaan ja se ei ollut toimiva meikäläisille. Tästä me en tiedä muuta kuin sen, että on nostaa niin kuin, me mielestäni nostaa maksa-arvoja, mitä me olin lukevina. Siis lukenut, mutta ei kokeillut? En ole kokeillut. Ja kun sitten tuota... Eikä halua aloittaa? No mielellään en tuota lääkettä, kun me pärjäsin pelkästään tuo Apamuxlakki. Ja tuo Aurorix on kuitenkin siinä niin kannut pohjaa. Joo. Että minä vähän en ymmärrä, kuinka pitkä sinä työtön? Työtön? No viimeksi olin tuota työantajalla 2014. Paljonko? Ota maski pois. 2014. Viime kerran? Ollut työssä työnantajalla. 2014. Joo, se päättyi sairauslomaa silloin. Ja sillä ei ollut näitä paloja ja muuta vielä silloin. Milloin pala vaan avattu? 2020. Ja sitten tässä uutena nyt tutkimuksena tuo suuna. Mulla on niitä muita lappuja tässä. Tämä aikahan nyt tämä P-lausunto systeemi on sen takia, kun mulla on tietty selvitys menneillä. No te oli hoitossa Savonlinnassa. Miksi te tulette punkaharjoita? Ihan tuntematon. Ei ole lääkäriä Savonlinnassa. Minä yksin tässä talossa koko ajan. Joo, sitä minä ihmettelin itsekin. Sitä ihmettelin, että se on taksikyyti, sitä ihmettelin kuin kaikki muutkin. Että minkä takia niin kuin, ei lääkäriä. Siis minuahan nyt taas niin polttelua näitä käsiä. Ja onko sähköiskoa tullut niin jalkoihin kaikki, kun me ei ole istunut näin pitkään matka niin autossa. Tai ei ole niin todellakaan makaisen terveydelle. Siis niin sähkomainen kipu? On. Ja ei nuo lääkkeetkään niin tämmöisen rasituksen ja ressiä ole. Kipu oikeassa, vasemmassa kädessä? No se on tämä koko roppa on niin kuin taas jalat. Jalkapohjassa on se reikä. Pitäis mun näyttää napalaa? Joo, pitää kai risuttaa. Ja tuo me kirjoitti, kun me ei niitä muista kuitenkaan, että tuosta voi vähän lukea sen tekstiä. No, minä en ymmärrä. Siat ei ole pariskunnassa tai mitä? Niin, ei ne ole parantumassa. Ei parantumassa. Ei. No, niin, eli silloin kun mulla on nämä ressit ja käynnit ja muuta, niin tota, no, lääkkeet ei tahdo toimia silloin. Silloin jos mulla on niin kuin päätä. Minkälainen stressi sinulla, kun sinä työtön? No, nämä on nämä käynnit. Kelan ja terveydenhuollon käynnit on niin kuin tämä hetkinen pahimmat kivu.
Se stressi pahentaa kipuja. Kyllä. Joo. Ja sitten kaikki niinku ahdistus, eli niin kuin sanoin tuossa kirjoitinkin, että terveydenhuollon käynnit aiheuttaa jo ressiä, tai tykkyselvitys aiheuttaa ressiä, aiheuttaa kipuja. Ja sitten nämä muut palovammaoireet, ne on niin kuin sama, että se liikkuminen on mitä on. Ja pystykö kävelemään pitkä aika? En pysty. Montako kilometriä pystyy kävelemään? No, se on 50 metriä, niin tämä rupeaa hankamaan tämä jalkareikä. Mm-hmm. Ja sitten tuossa on 50 metriä. Joo, eli täällä on kanssa sitten jalkapohjassa. Polkupyörällä me pystyn niinku paremmin liikkumaan, mutta se on mun kävelemään tai seisomaan pitkiä aikoja. Ja sitten nämä varpot ei kaikki toimi edes. Lautaminen, mennä pitkälle ja katsotaan sitten. Entä alkoholin kanssa? No se on samanlainen, ei se ole siitä muuttunut. Että siitä minun pitäisi mainitakin, että haluan ne USB-arvot katsoa, että siellä oli alapit ollut ensimmäisessä kirjauksessa 60 ja sitten oli seuraavassa kirjauksessa. Minä ei tarvitse sinun arvot. Minä sanoin kysy sinulta, onko alkoholi käytä? No nyt en ole kahteen viikkoon käyttänyt. Eli se ei ole muuttunut niin kuin kokonaisvaltaisesti siihen. Mihin mutta jos sinä käytä, kuinka paljon ja mitä? No se on yleensä 80-10 uutta. Ei ole kirkasta. En ole kirkkaita jo vuosi. Mutta oluta siis käytä, onko päivittäin käytä? Ei ole päivittäin. Kaksi kertaa, kolme kertaa? No saattaa olla, no, syksy- ja talven aikaa, niin saattaa olla tänne 2-3 kuukautta jo mitään. No sinä sanoi viime kerran sinä 2 viikkoa sitten juonut. Paljonko sinä juonut? Sano minulle. Niin silloin. No ei silloin. No silloin join sen 10 aluutta. Siis kerran viikossa? Ei me kerran viikkoa. Nyt on 2 viikkoa ollut, niin kuin tänään ottanut. Joo, mutta sinä 2 viikkoa ei ottanut mitään. Mutta silloin 2 viikkoa siitä, paljonko sinä ottanut? No silloin 2 viikkoa sitten otin sen 10 kuuta. 10 olutta, vain kerran? Tai päivittäin? Ei, vaan siis ihan kuin kerran. Kerran? Niin. Joo. Ja nyt talven aikaan tulee vielä vähemmän. Mutta siinä oli tuo B-lausunto 15 asti. Minä ei voi kirjoittaa sinulle B-lausunto, kun vielä siellä 3 viikkoa. No se on ihan... Odota, täällä puhu. Heitetäänkö sun kautta? Sun kautta. Sinulla vinkumista. Onko hoitava lääke käytössä? Ei ole. Siitä ei ole apua. Se ei sinun mielestä apua, mutta se pitää käyttää sen takia, kun sinulla kerkossa vinkumista. Se astma ei hoita tasapainossa. No, se pitää käydä. Edellinen tutkimus, kun oli silloin aikana, niin silloin ei ollut mitään. Siis mitä edellinen? Eli silloin kun astma tutkittiin. Astma tutkittiin ja miten sitten? Ja todettu astma. Niin, rasitusastma todettiin. Joo. Mutta nyt sinulle... No, nyt on köhäkin päällä. Joo. Ja se pitää käyttää kyllä lääkitystä. Sinulla on syrää tässä. Ei säteilevä kipu. Olen. Mihin asti? Jalkapohjien asti. Valmista
jalkapohjia. Se on kun sähköä tulisi. Rentona jo. Nosta ja laita päälle. Sinulla 3 viikon viilavelaus on tuo voimassa. Sinä niin pitkä ollut työtämänä. Todennäköisesti sinä ei oikein kiinnostunut työkoulun eikä mitään. No ei pysty olemaan. Me ei sulla ole minkäännäköisiä ihmisiä. Täälläkin kääntynyt on nää kivut ihan niin kuin nostaa jo säteilyä ja pressiä. Tämä koko kesä on ollut yhtä semmoista ahdistusta ja tuskaa. Jos me pystyisin työtä tekemään, minulla on tuo poika tässä henkisenä tukenossa luurissa, niin sehän on yrittänyt jo houkutella pitkän aikaa töihin minun sinne hänelle töihin. Me olin entinen yrittäjä, me aloittaisin sen yrityksen saman tien myös työkuntana. Me en uskalla mennä pojalle töihin sen takia, kun me tiedät, että me ei pysty töitä tekemään. Enkä uskalla aloittaa omaa yritystäkään enää. Ja samasta syystä, kun mulla ei kunto kestä siihen. Mulla menee päivät, mulla tulee ateriapalvelu kotia. Me en ruokia pysty tekemään, me en pysty hikoilemaan tämän päivänahan takia. Ruoka ei pysty tekemään minkä takia? No siellä tulee panikkikohtauksia, eikö mulla tää käsi ensinnäkin tästä taas niin leikataan hauisjänne kuntoon tai olkapään kappala. Ei mulla kestä nää niin tavarat käsissä. Sitten taas mun käsihän pitäisi niin olla yhtenään, että me saisin tää menemään niin tälle, että siinä olisi puristusotetta. Siellä on niin paljon sitä vikkaa, että me en nimittäin yrittäjänä palkkaisi meikäläistä yhtä niin minkä homma. Kävitkö sinä fysioterapeutille? No, minulla on kotona kaikki. Siinä olohuoneessa minulla on niin kuin puntit, kuntopyörä ja sitten kuminauhat. Ja minulla on niin kuin 20-vuotiaista itse asiassa koko ikäinen urheilu. Minulla on aika paljon sitä tietoa. Terveystietoakin jopa ollut, ja 2 miestä lähtee. Että kyllä niin kuin tietoa on, mutta ei ole toimintakykyä. Saataisiin omaa autoa korjattua, että se pystyy sillä liikkumaan. Nyt tekin Kela-taksilla joutuu. Siis ei pysty laitamaan ruokaa, ei pysty käydä saunassa palavaamaan aikaisemmin. No saunassa pystyy sen pienen hetken nyt käymään ja suikosetkin me pääsee yleensä noilla rättilöillä. Mutta me ei pysty niinku mitään kauppareissuja käymään. En me saa sieltä niinku tuottoa sitä, että me pystyt sitä joka päivä kaupassa käymään. Paniikkikohtauksen takia? No siinä on paniikki, että sä käy sitten liikuntaelinsairaudet. Kyllä ne pitää ruoat kantaa. Kyllähän se nyt joutunut kuitenkin niinku aamu- ja iltapalat sieltä hakemaan, kun ei saa se ruoka 2 kertaa päivää. Ja silloin jos me pääsen niinku jollain kyyvillä joku tuttu on mukana, niin kyllä silloin niinku myös on niinku ne aamu- ja iltapalat haettu. Mutta ne ei onnistu ja sitten no lähikauppa vaan sen jo kilometrin. Siis ystävä auta sinulle kyljetuksessa terveydentiloihin, siis terveydenhuolton ja kaupan. No siinä on ollut kaverit apuna, sukulaiset apuna. Ja kyllä me pystyn pieniä matkoja niin autollakin ajamaan. Onko hengenahdistus viime aikoina sinulle lisääntynyt? Anta? Hengenahdistus. No ei, mulla on se hengenahdistus on sen enempää lisääntynyt. Nyt on ylipainoa tullut taas sen takia, kun kesäaikana kuumuuden ja kosteuden takia jäi tuo kuntoilu niin paljon. Paino nousi. Niin. Paljon kuin nousi. Jos saa mitään. No, ota sitä.
Ja kuinka tuli päivittäin ottaa tai? En ole ottanut sitä, kun tosissaan niin silloin kun urheilin. No tää niinku näyttäis 109. Paljon koulia aikaisemmin? No kyllä se tuossa alle saana oli kävijäporhailla viime talvena. Se sama? Mut tuota, no kyllä tuo nyt rupee olemaan tasainen. Tasainen, parhaimmillaan se oli silloin. Onko sinulla uniapnea? On. Onko tsepakhoito käytössä? On tsepakhoito käytössä. No pystykö nukkumaan tai katko naista unta? No silloin kun ressitilat on, niin kun viime yönä ei ottanut unilääkkeitä, että kun tietysti tämä päivä on. Mutta se kyllä auttaa nukkumisen ilman sitä. Se on sitten paineessa. Mutta jos ei mitään stressiä pysty nukkumaan? Pää on kunnossa, että ei ole ressiä ja muuta. Niin silloin mun elämänlaatu on niin hyvä, että me ei saa nukuttua kunnolla. Mulla ei ole niitä kipuja niin kovia. Me pystyn silloin vähentämään mun särvylääkkeenkin aina. Aina kun tulee noin hetkellä raamat ja koppilaat ja muut, niin ne kivut aina nousee. Ja kun on kesän aikaa muutakin pahaa, kosteva ja aurinkotakin, kun hän tulee ilokista aurinkoa palolla. Talvella nyt rupeaa, no nyt on hetki aikaa. Silleen ok, mutta kohta rupeaa tulemaan kylmyys, pakkaset. Ja on nyt pitämään hansteita sisään, ettei palana käy. Joo. Ja kulkeminen julkisena on niin kuin ihan niin kuin, joo, ponikin kohtaaksi, kun sen verran on pari kertaa sulla mennyt jo väärin pysäkkilöille, että se on unohdettu ihan kokonaan, tai on luohtanut kiinni. Siis sinä alkaa käytä käsenet syksyn aikana ja... No kyllä joutuu, ja talalla pitää olla vielä noiden paljon semmoiset paksumat rukkasti. Samoin kuin villasun katki on jo. Ja kesäaikaa sitten, kun ei pysty oikein villasukkia käyttämään, niin tämä kova lattia on ollut jo. Minulla on näitä tyyliä sinne sängyssä. Sängyssä melkein sen 22 tuntia vuorokautta. Tomi, sinulla on vielä 3 viikkoa. Siis minä katson, sinulla on annettu 15. lokakuuta asti. 15. lokakuuta asti. Siis pelaus. No, minulla on viimeksi sanottu, että se oli vain toiseen päivään asti. No, tässä kirjoitui 15. lokakuussa. No, se viila 2,5 viikkoa. No. Minä suostun sinulle, ja tiedätkö mitä, kun sinä pitkä aika ei ole työkykyinen ja sinulle paljon tämä ongelma mielialan kanssa, masennuksen ja panikkikohtauksen. Minä haluaisin, että sinä menet mielenterveyden hoitoon varata aika. Chatin kautta sinä keskustelut tuon psykiatrin kanssa. Ja kuulen nyt lopuksi. Ja psykiatrin kanssa voi tehdä belausunto, psykiatri tehdä belausunto, työkyvyttömyys eläkelle. Saanko minä sanoa? No. Viime vuonna kokkelin tämä sama juttu, ne ei kirjoittanut mitään, ne ei sanonut, kun hei pysty antaa sinulle kuin puheterapia. Me kävin viime vuonna silloin, kun pelastui, kirjoitettiin psykiatrin luona, kävin psykiatrin testit. Eli tuosta viime pelastumista näkee kaikki ne tiedot. Eli mikä on vuosi sitten kirjoitettu. Joo, mutta se vuosi sitten ollut. Ja kun sinulle pitkät kuulenjuus, kun sinulle on vuoden aikana pelastunto tehty koko ajan, sitten jos vuosi menee ja V-lausunnolla sinä olet, sitten voi tehdä V-lausunto työkyvytymyseläkelle. No, me nyt kerrotaan tilanteen. Me ollaan 2020 lähteen sairauspäivärahalla, eli työkyvyttömänä. Niin. Ja nyt sitten kerran en laittanut tähän toimeentulotuelle, missä nytkin on, mutta me on koko ajan ollut sairaslomalla. Joo. Eli me on 3 vuotta nyt ollut sairauspäivärahalla, niin kuin 2 kertaa sairauspäivärahalla. Kun se olisi pitänyt muuttaa jo viimeksi työkyvyttömyyseläkkeeseen.
Joo, sen takia minä sanoisin, eli kokeilu vielä kerran. Ja, kuuntele minulla. Joo. Sinulle 15. päivä. Sinä voi varata aika psykiatrille 3 vuotta, se on pitkä aika. Ja tästä mielenterveyden ja tuo yleistilojen paniikkikohtauksen vuoksi psykiatri voi kirjoita sinulle. Se aikaisemmin ollut voi olla, ei onnistu, mutta sinä nyt 3 vuotta päivärahalla. Ja sinulla on mielialan ongelma, paniikkikohtauksia ja muut, ja sinä ei pysty sen vuoksi tekemään toita. Ja jos sinä pelkä ajatella tästä toista, tulee sinulle stressi ja kipu pahenee. Sen takia kokeilu vielä kerran mielenterveyden hoitajalle, psykiatrin kanssa tavata ja hakee työkyvytymyseläke. Onko sen tehdä kokeilla taas uudestaan? Kyllä, sinä kokeilla uudestaan. Ja sen jälkeen sama tila, sinä, jos ei ole onnistui siihen, että sinä voi kokeilla varata aikaa esimerkiksi muutaman päivän ennen tuo B-lausunnon lopetamista, esimerkiksi 12 tai jotain 13 yleislääkärille. Ja sitten myöskin sanoi, minä haluan työkyvyttömyyseläkkeelle. Joo, no sitähän minä tulin tässä nyt tälläkin kerran, kun minun B-lausunnossa luki, että se joku toisen päivän asti. Ei, no, mutta sinä näin. Minä näin ja sen. Sitten tuota, niin minullahan työkyvyttömyyselvitys alkaa ensi maanantaina. Joo, työkyvyttömyyselvitys maanantaina. Ja no, siellä se, se on tosi hyvä. Se on tosi siellä hyvä. Ei ole taas lääkäriä ollenkaan, sen takia minä otin tämän ajan. Ei, minä kirjoitan, mitä minä nyt sinun kanssa niin keskustelu. Ja ne ottavat tämän tekstin mukaan, ja se on tosi hyvä, jos sen oli varattu aika työkykyn arvio, milloin se mennyt työkykyn arvio? No, ensi maanantaina, ja siellä käy joku sairaanhoitaja. Joo, siellä on lääkäri myöskin. Ei joo. Siellä on lääkäri ei jo. Ollut. Siellä on hoitajat, mutta ne antavat lääkärille sitten. Siellä Timi. Sen takia tässä ollaan, nyt istutaan. Mulla on kaikki todisteet ja mulla on nauhoitettunakin niin paljon näitä käyntiä. Työkykyarviot on maanantaina sinulle. Onko toinen päivä? Tomi, onko toinen, toinen päivä? Toinen päivä on aika sairaanhoitajalle. Joo. Mutta siellä Timissä on lääkäri myöskin. On. Ei ole ensilääkäri ensin kirjoittamassa lausuntoa työllisyyspalvelun hoitaja Johanna. Mikään ajattu kirjoittaa ainakin leikkauksen asti. Täällä oli Kelan makalapelissä, on rinnut noissa. Mutta tämän takia me on nyt täällä silloin. Eli minulle sanottiin, että me luin, että minulla on kantasivuilta katsottu, että minun P-lausunto loppuu toinen päivä. Tässä 15. Ei minulla ole tuollaista lappua. Minulla on vaan sellainen lappu, että se on kirjoitettu toiseen päivään, eli tähän maanantaipäivään asti. Ne on muokattu niin paljon nuo kantasivun tekstit tässä tämän kesän aikana, että tuota, mietin, mihin tässä nyt uskaa. No tässä kirjoitettu, ja se lähetetty tuonne, minä nyt tulosta, odota hetken. No anna minullekin oma lausunto. Joo, minä annan. Joo. Tuota, niin, jos minä olisin tuon tiennyt, niin en minä olisi tätä aikaa silloin ottanut. Tämä on nyt ihan turha käynyt. Mutta minä kirjoitan, ja minä, mitä minä suosittelen, ja sinulle työkykyarvio, se on tosi hyvä juttu. Tässä kirjoitettu sinulle joku Jonas, Jantunin Jonas. Ja hän kirjoittaa ja lähetässä Kelalle 15. Joo, mutta minulle se sanoo, että toinen päivä. Ja kannassa näkyy, että kahteen päivään. Katsotaan tämä teksti. Nämä on muokattu jälkikäteen nyt. En tiedä, mutta se on. Enhän me olisi tänne tullut, jos me olisin tiennyt, että meillä on noin pitkät aikaa sitä ollut. Me otin tämän kiireellisenä aikana vielä, että tuota. Lokakuun alkun saakka hän kirjoittaa, mutta joo, lokakuun alku saakka no se niin, on. Eli tähän se on lokakuun puoleen väliin. Niin, puoleen väliin. Tämä on muokattu, niin kuin minä sanoin. Eli minulla on ne kuvat tuolla kotona, missä se on kirjoitettu toiseen päivään asti. Eli tuohon ensi maanantaihin asti. Mutta en tiedä.